Eräänä päivänä Elviina käveli normaalisti, mutta sitten kun hän saapui hevosen luo, tapahtui aivan järkyttävää. Kun hän katsoi hevosta, hän oli synnyttänyt lapsen. Hän aivan riemastui, kuten hän tahtoi. Sitten hän huuteli meille, eli toisen hevosen, se näyttää aika samalta. Sitten hän jatkoi matkaansa kohti naapureille. Mutta ei päättänytkään lähteä naapureille, vain tallille takaisin. Hän aikoi ottaa hevosen ja mennä hyppimään esteitä ja kaikkia sellaisia. Ja sitten he lähtivät. Ja he olivat perillä. Sitten hän nousi hevosen kyydistä. Sitten hän päätti mennä vähän ostoksille. Mutta sitten, kun hän katsoi, missä hänen hevosensa on, ja sitten hän sanoi, voi ei, minun hevoseni on. Ja sitten hän tietysti itki. Mutta sitten yhtäkkiä tuli, tässä on Ella, kiusaaja, hänen kiusaaja. Sitten hän nauroi ja sanoi, aha, mikä luuseri, kun ei pidä hevosesta omaa huolta. Sitten kiusaaja Ella lähti kotiin. Sitten Elviina, tai en muista nimiä, niin lähti puuhun. Sitten se lähti puun taakse ja itki salaa. Sitten kun Elviina, tai en muista nimeä, niin lähti etsimään omaa hevosta. Mutta hän etsi koko ajan. Sitten hän huusi, oma hevonen, tule tänne. Ja sitten yllätys kävikin, että se hevonen löytyi. Oi, minä silitoin sinua. Miten sinä löydyt? Missä sinä olit? Ja hän meni ratsastamaan tietenkin tallia kohti. Sitten Elviina sanoi, että mennään kotiin. Missä sä oikein olit? Mulla oli niin ikävä sinua. Varmastikin sinun Meija odottaa täällä. Katso nyt. Sitten Elviina laittoi hevosen karsinaan. Tai mikä onkaan. Sitten hän meni katsomaan hevosia. Hän näki, kuin yksi hevonen makasi tuolla melkein kuolemana. Sitten taas tietenkin tuli tällainen
kohtaus. Minä haluaisin tuon hevosen, mutta ei mulla varaa. Ja sitten hän jatkoi matkaansa. Sitten hän löysi jotain erikoista. Hän sanoi, mitä, miksi? Miksi näissä kaikessa lukee Ella? Ella, onko se muuttumassa? Täytyy kysyä, mutta toivottavasti se ei kiusaa minua. Hän tiesi, missä Ella asuu, koska Ella on ollut ennemmin Selviinan kaveri. Niin hän kertoi, että missä hän asuu. Sitten hän löysi sen Ellan. Oi, loser, mitä sulle kuuluu? Mulla on sulle asiaa. Et muutoksä? Ja miksi? No, katso kun, niin raskas selittää. Niin, tuli viesti. Moikka, täytyy mennä. Haha, loser. Oikeesti, miksi sen täytyy aina kiusaamaan? Mä kyllä kostan sille. No niin, tää video voisi loppua tähän. Moikka, nähdään sitten maanantaina. Tulee sitten silloin